Evijärven luontopolku Uittomiehen lenkille on nyt menossa. Tää on nyt mun eka tämmönen kuvausretki. Katsotaan mitä tältä reitiltä löytyy. Ollaan kerran tää käyty kiertää. Täällä on ollut muutamia kätköjä, mutta nyt ei ole yhtään. Mä ajattelin, että tonne laavulle näkötornille voisi käydä viemässä yhden kätkön. Mutta ei muuta kuin menoksi. Laittaa kumisaappaat jalkaan, kun tää voi olla hiukan märkiä paikkoja. Hieno aurinkoinen sää. Aamulla vähän näytti pilviseltä, mutta sitten alkoi kirkastua, niin eiköhän tässä voisi lähteä vaikka retkelle. Näyttäisi olevan vähän tämmöistä soista, niin ei varmaan kumisaappaat yhtään huono valinta. Ihan hyvän kuntoista pitkospuuta täällä. Ihana ilma. Talitintit laulelee. Voi kyllä tää kevät on ihana aikaa. Joo, nyt tullaan pitkospuilta pois. Ihanaa. Tämmöistä kangasmaasta. Ihana polku. Nämä on kyllä tosi kivoja. Alkaa varmaan kyytkin jo heräilee talviunilta. Onneksi on saappaat. Tää oli tämmönen saareke tässä. Taas on vähän suota välillä. Ei ole lunta enää. Oli toi jokikin tossa ihan auki. Ei ollut enää jäitäkään. Tää on vähän tämmönen kivisempi osuus. Saa katsella, ettei mene nurin. Mä hommasin tähän kameraan tämmöset valjaat, niin on kädet vapaana, niin voi huoletta sitten kävelläkin, kun ei oo käsissä mitään. On kyllä hieno ilma. Voitte laskeekin tässä montaksi kertaa. Mä sanon, että hieno ilma. Oli vähän puolukoitakin viime syksystä jäänyt.
hyvin on merkattu noin tällä nyt eksymään pääse, kun menee polkua pitkin. Tämä oli joskus koronavuosien aikoihin, kun tää on tehty tämä lenkki. Mekin käytiin täällä oli treili näitä kätköjä, mutta ne on kaikki arkistoitu. Harmi, kun musta oli aika kiva tää reitti. Mä nyt ajattelin, jos yhden laittais sinne laavulle, niin ei mulla ollut nyt noita petputkiloitakaan kuin muutama. Niin laitetaan nyt sinne. Se oli ainakin niin kiva laavu siellä. Kyllä sinne nyt ansaitsee kätkön. Vähän kuuluu tuolta isolta tieltä tuo humina, autojen humina. Aika hiljasta muuten. Ei vielä hirveästi muuta kuin nuo talitintit sirkuttelee. Mä nyt tässä vähän mietin, että millaisia videoita mä tässä nyt rupeen tekemään, kun olisi ihan kiva jotakin jäisi muistoa, kun jossakin on käynyt. Mä oon haaveillut, että pyörän kanssa sais pyörää liikuteltua mukana, niin vois lähteä vähän kauemmas sitten sen pyörän kanssa pyörimään. Niin semmosia jotakin videoita vois tehdä. En mä nyt tiedä, julkaisenko mä näitä mihinkään vai teenkö vaan omaksi iloksi. Jaha, tuli mutka siellä. Tikkauta palokerki. Laavulle 0,9 kilsaa luontopolku. Tää menee vissiin joku tuo kelkkareitti, kun varoitellaan kävelijöistä. On puitakin joltakin. Täällä on tämmösiä istumapaikkoja tehty sopiva välimatkoin. Voi vaikka vähän huilata välillä. On aika pitkä suora. Pitkä ja kivinen. Siinä voi sitten istuskella. Tää on nyt vähän niinku tämmönen pieni nyppylä tässä ton suon jälkeen. Kohta varmaan ollaan jo siellä laavulla. Tästä nyt tänään pitäisi olla pitkä matka. Kyllä niin kivikkoista.
Saa vähän nostella jalkoja. Joo, nyt on maaliskuun loppu. Perjantai-päivä, mulla on aina näitä viikolla vapaita, niin yksin voi sitten lähteä johonkin aina retkeilemään, kun lumetkin on tästä lähtenyt pois. Katsotaan kuinka mä osaan näitä sitten editoida näitä videopätkiä, mutta mä jotenkin nyt ajattelin, että mä vaan kuvaan tämmösiä lyhyempiä pätkiä, enkä oo tee koko matkaa. Kauheankin on. No, saa kai niitäkin editoitua niitä pitkin, mutta turhaa tässä kuunnella mun kauheata hengästymistä, kun tää käppäilee. Tuolla on nyt kyltti ja varmaan aletaan olla jo aika likistä laavua. Siinä oli semmonen pieni näkötornikin. Muistaakseni et kauhean iso ollut. Siinä oli jonkun elukan kakkaa. – 300 metriä. Nyt tullaan sinne laavulle. Tuossa näkyykin se näkötorni. Vai olikohan se? Ei se toi ollut. Toi oli vaan joku. Mikähän toi nyt on? Ehkä se tässä selviää. Täälläkin on puita kaatunut. Oli kyllä kova se Hannes-myrsky. No, viime aikoina on muutenkin ollut aika kovin näitä myrskyjä. Tuulee kovin joka päivä. No, tulipas pihkaa sormen. Yök. Mitäs siellä luki? Ei saa selvää. Siinä on jotakin lukenut, mutta on tommonen. Se on tuonne käännetty. Semmonen luukku tuolla. Mulla on nyt käsi niin pihkassa, että viitti koskettaa kamera. Tuolla on se näkötorni. Se on semmonen mökkerä tuo. Tää on tämmönen ötökkähotellikin. Sääksenpesän laavu. Tää on sen verran matala, että mäkin uskallan tänne kiivetä. Tää on niinku 3 nuotiopaikkaa.
hormillinen nuotio. Aika isoja puita. Tiedä tarviiko mun tulia tehdäkään. Voisihan sitä tietysti, tää on mulla tossa semmoista, mitä vois lämmitellä. Tää on tämmönen uittomieskin täällä tekemässä tukkia. Terve! Onko ollut kävijöitä? On vissi. Tää on tämmönen nuotiopaikka ja kun tää olikin puuvaja. Täällä on vähän tuulee. Tiedä viittiinkö mä tehdä tuulia. Syönee vähän tuolla tossa. Mun teetä ja voileipää. Yksi täytetty tommonen pinattilätty. No joo, sitten pitäisikö katsoa vähän mihinkä mä sitä kätköä täällä laittaisin. No joo, aletaan fundeeraamaan sitä. No joo, evästauko pidetty ja kivikin jäi tonne. Näkyykö se siellä? Sen piiloon. Nähtiin. Yksi pariskunta oli tossa. Piipahti tässä ohi mennessään. Nyt mä laitan ton kätkön tonne piiloon ja mä teen siitä kätkökuvaukseen ja sitten vois kotiin pääsee, niin laitan sen julkaisuun. Saa tämäkin laavu oman kätkön. Ja hyvin oli puitakin. Pistääs, mulla on tuolla vielä tommonen tämmönen sovellus, mikä piirtää näitä laatikoita. No niin, pyörikö se siellä taskussa? Tuolta saa vettä. No joo, sitten takaisin autolle. Tää on semmonen ehkä joku, olisiko 4 kilsaa tää reitin pituus kokonaisuudessa. No joo, aika hauskoja sitten kun laittaa noita kätkön julkaisuun, niin ootella, että kuka sinne lähtee hunttaamaan. Tääkin on aika sivussa, että lähteekö mistä päin tänne tullaan. Ei enää kuulu ton tien hurinakaan oikeastaan. Vähän pikkusen kuuluu, mutta aika hiljaisesti. Sen verran kaukana ollaan jo tieltä. No joo, tää onko 2 petputkiloa mukana. Sitten mä laitoin sen
väärän purkin sinne, missä ei ollut lokiviikkoa, kun se oli tuossa repussa. Mä rupesin kokeilemaan mitä mun taskussa on. Ei muuta kuin tulla takas. No onneksi en kerännyt ihan hirveän pitkään. No tosiaan kokeilin, että mitä mun taskussa oikein on noita paljon tavaraa. Se oli se, mihinkä mä olin jo kirjoittanut tuon kätkön nimen. Tämmöstä sitten sama pääkesät talvet. No tulee askelia. No joo, tää oli nyt tämmönen uittomiehen kämppä. Luontopolku. Uittomieskämppä. Onkohan se mistä me lähdettiin? Mäkin puhun, että me lähdettiin, vaikka mä oon yksin reissus. No, Jyrki on niinku ajatuksissa niin mukana, että se on mun kanssa. Harvoin tulee yksin missään tämmöisissä paikoissa menty. Tuollakin on puita kumos, onko ne täällä reitillä tässä? Kyllä kauheasti meni puita nurin siellä, kun oli se myrsky. Se oli kyllä tosi kova. Tässäkin näkyy, että on mennyt aika monta. Mistä tää kierretään? Ei ihan yli viitti mennä. Kauheesti. Onkin. Tulee nopeasti uusi polku, huomaa jo, että on tullut jälkiä, kun on kävelty. Sitten ruvetaan aitomaan. Siinä on muutama aita. Onneksi näin menee. Tuon mä kyllä kierrän. Tässä on mennyt semmoinen puhuri. Tuollakin on nuojailee noita puita. Aina niinku mitä älyttömän paksuja on nämä puut, mitkä on kaatunut. No on niillä nyt ainakin pituutta. Eikä toi nyt kovin kummonen toi juurakko. No moi, yksi vie. Ei toi onkin joku vanha. Ei ole tämän myrskyn tuhoja. Mutta aika monta siinä on. Tullaan lintutornille.
Tuolla on varmaan semmonen hyvä kosteikko. On varmaan Evijärveä. Evijärven reunat on vissiin niin heinikkoa. On se järvisiä. Täällä on niin sopivan kokoisia tornit, että tääkin on tämmönen matala. Ei tarvitse korkealle mennä. Näkyykö mitään? Ei. Hiljasta on vielä. En tiedä, onko se niin kuin vielä jäässä vai sulo. Hiljasta on. Tarkkailulava. Ei enää pitkästi ole autollakaan. Mä en tullut tommoista pilveä tuolla. Ei enää niin paista. Kun alkumatkasta oli niin hieno auringonpaiste. Tuuli. Oikein tämmönen kunnon tää pohja tehty tähän reitille. Alkaa olla lenkki tehtynä ja autolle lähestyminen. Kiva lenkki. Helppokulkunen ei ollut mitään kauheita kiviä, vaikka siinä nyt vähän olisi yhdessä kohtaa. Tosi kiva. Tykkäsin tästä. Laavu oli hieno ja kaikin puoli ilmakin oikein suotuisa. Tämmönen video oli nyt tämä ensimmäinen retkivideo. Katsotaan mitä tästä tulee. No niin, heippa!